Mitkäköhän uutiset nämä katsotaan? Urbantainissa on syntynyt sisällissota. Mitä vitsiä? Ranskania asti. Ranska on meidän maa! Lisää sotilaita. Hyvää päivän jatkoa. Urbantainissa on syntynyt sisällissota. Sinne Ranskania. Mitä ihmettä? Ranskania on meidän ja se on levinnyt tänne. Onks toi Miron sotilaana tuolla? No me auttaa. Tuntematon numero. Moi. Nyt on sellainen juttu, että vaikka viime sota sulle oli aika kauhea juttu, niin me tarvittais apujoukkoja, niin olisitko sä vapaaehtoinen tulemaan nyt? Ai sitä Urbantani ja Branskania sotahommaakaan. Joo, Joka oli uutisissa. joo. Okei, onks Mironkin tulossa? Miron on piiritetty. Okei, mä näin tulee, moro. Nyt otetaan sotakamat. Kaikki varmaan tiedät, että Urbantainista alkoi se sota, joka levisi tänne Branskaniaan. Ja tästä editte puolustatte Branskania, ymmärrättekö te? Selvä, ymmärretään. Kyllä, hyvä. Tästä näette, että kuuntelette minua. Kyllä, johtaja. Lähdetään nyt länsirintamalle. Tuolla saattaa olla heidän suunta. Seuratkaa minua. Keskusta. Seuratkaa minua. Aloitetaan marssimaan, aloitetaan oikealta. Oikein vasen, oikein vasen, oikein vasen. Oikein vasen, oikein vasen, oikein vasen, oikein vasen. Ai että vanhat muistot tuli mieleen. Jepälä se 2 vuotta sitten ei ollut. Oli aika huonot ajat. Tulkaa vaan. Ei. Te ette ole menossa minnekään ennen kuin te kerrotte minne te olette menossa. Ollaan lähtemässä sotaan. Minä auttaa. Se on totta. Selvä. Kaverini on pulassa, se on pieni. Kiitos, että pääsit mulle. Sinne päin, suoraan eteenpäin, suunnilleen 200 metriä sitten oikealle. Onnea! Seuratkaa vaan mua. Joo, ollaan varovaisia. Mä tuun hetkeksi eteen. Ette tee. Mut takaa. Tää on varmista. Mut takaa, että sä voit kuolla. Ei sä! Mut saatte kunnon! Mitä te käyttäisitte tähän näin? Onkohan? Otetaanko sinä se? Onko se minä kokeillaankin kuollut? On, ei liiku. Mitäs tää on? Mä katon sen jutun. Selvä. Tässä on ammut ihan lappu. Jätetään se vaan maa. Lähetään tuu. Kyllä. Mitä? Mä haken resursseja. Nyt on aika myöhemmin. Pidä varas. Joo, kiitos. Tässä on aika hyvä nuotia keppi. Tää varmaan auttaa. Mitä sä haluut? Kuka sä oot? Mä ammun muuten. Mä liiku. Nyt mennään vankilaan.
Mitä sä oot? Jotitte vankio. Ja taas lähtee. Jep, 2 pitää vartioida. Missäköhän niitä on? On meidän vahtivuoro taas. No ihan tarpeeksi. Selvä. Nyt mä yritetään etsiä niitä. Näkyykö tuolla ketään? Mä oon vähän värissäkö, ei näy. Täällä on aika kova vartiosta. Tuolla taitaa olla se vanki. Älä! Tule valmiiksi! Autan sinua! Älä tee tätä! Älä! Annele! Älä! Kuljetaan aseesi tai muuten! Aska apua! Kiitti Aska, mä en ikinä usein tulla pelastaa mut. Ei mitään. Se on tuolla, mä ajoitin sinne. No siinä. No, onko siinä Ota toinen tisla. Napa kömppi. Mä oon urbanstadialainen. Pystytkö auttaa mua? Mä voin auttaa sua. Hyvä. Mietin yötä, niin pitäisikö rakentaa kun pikku tukikohta? Täytyy kohta. Mä lähdetään rakentaa. Joo, lähdetään rakentaa. Ei me kuitenkaan mitään hirveä. Kannattaa nyt kasa ihan hyvin, että kumminkin täällä ehkä pari yötä saattaa nukkua. Jep, en tiedä kauan täällä sitten. Ainakin pari. Riippuu ihan pitkään taas sotakin tuosta. Jep. Kämppä alkaa näyttää koko ajan vaan paremmalle. Tää on meillä pari keppiä, niin pystytään nukkua yökin. Mulla on tullut laukussa vähän ruokaa, niin sä voisit ottaa ne. Joo vaan. Täällä tuohon toiselle puolelle vielä nää. Niin sitten vois tulla aika hyvä. Tää laittaa. Niin tonne toiselle puolelle keppei. Meillä nyt on vain yksi uloskäynti. Jos pitää restarttaa pitkiä keppejä. Voidaan hakea jossain vaiheessa. Sä voit ottaa nyt sitä ruokaa. Joo. Mä en tarvii, sä voit safkaa, mä söin nyt tänään. Joo. Matthew pakotti mut mennä metsästä ruokaa. Pitää vielä metsästäkin kaikki ruokaa. Joka kerta. Mitä ihme ruokaa? Terveistä päivää!
vertaa ihan liikaa. Matthew, kauan mitä mä sain telttajutun ja lapia. Mutta ennen kuin me lähdetään hakemaan Mironi, niin mä katsotaan tehdä yksi teltta. Ja sinne länsirintamalle on ehkä 32 kilsaa. Joo. Mä yritän saada tästä vähän tätä pikku aukkoa. Oot kunnossa? Nyt sua ammuttiin. Meillä on mitään lääkkeet, niin jäi varhalle paikalle. Musta tuntuu, että tää on ohi. Sun kannattaa lähteä. Mitä mä voin enää tehdä? Sun kannattaa lähteä. Miksi kaikki mun kaverit joutuu olla tälleen? Pystytkö yhtään? Ei. Ei! Matthew, elää! Käykää Mironillekin näin! Elää, please! Miksi elää? tuhottiin se generaattori tai räjäytettiin. Se oli kokonaan tää sodan aiheuttama juttu. Kuka on tappanut näin pusoa? Et haluat kuule tietää kuka. Lähdetään eteenpäin. Braskainen on tuolla päin. Hei, ennen kuin mennään, niin mä haluan käydä yhden mun friendin mestassa. Okei. Tiedä kuka tää on, niin tää on Matthew, tosi hyvä ystävä, joka joku tarkkaampuja ampui sen täältä metsästä, niin tää oli sen vanha kypärä, tossa oli meidän Ei ole kauheasti tarkkaampuja siellä vastustajalla. Ei niin, mutta mä en tiedä kuka sen teki. Niin kun niitä oli pari. Joo, mä otetaan se kasvoille, niin sillä saa rauhoittua. No, lähdetään sitten kaupungille päin. Tuu. Tuolla on jotkut juhlat, niin mennään sinne.
Joo, mennään vaan. Mennään ihmeessä. Tähän väliin haluaisin kertoa yhden puheen, eli tosiaan toi sota oli aika rankkaa ja raskasta, kun piti mennä tonne Urbantainin sisällissotaan auttaa tätä mun frendiä. Se oli ehkä vähän piiritettynä, mut kumminkin selvisi tosi hyvin. Ja niin, paljon ystäviä kyllä menehtyi siitä ja kiitti kaikista tuesta. Sotatarvikkeiden siirtämiseen sinne varastoon, mistä Miro tulee. Niin, nyt on käynyt vähän ikävämpiä asioita. Se koskee. Sotaan. Mikä sota on? Se taas jostain sisällissota vai mikä? Kolmas maailmansota on syttynyt. Ootko tosissaan? Totta kai. Ja muoto sinne tarvitaan. Ei ole parempaa sopivasta tällä hetkellä. Onko nyt tossa sota? Ota hetki. Ota hetki. Onhan nää hyvät kalat. Joo, mä tuun.